Mukava toimia. Mulla on kokemuksia Helsingin alueella yrittäjänä myöskin aiemmin. Ja tää on jotenkin siinä kokoluokassa paljon semmoinen intensiivisempi ryhmä. Kaiken niin kuin energian tuo ja kursori tekee loistavaa työtä, tukee hyvin toimintaa ja niin edespäin. Näen, että Kotka on sopivan kokoinen tämmöisille startup-yrityksille, jotka vaikka haluaa kansainvälistyäkin, niin tämä on hyvä ponnahduslauta siihen. Tämä on hyvä paikka yrittäjille sen takia, että täällä on isoja toimijoita, jotka sitten tukee tätä pienyrittäjyyttä. Ja totta kai logistisesti mun mielestä eteläisessä Kymenlaaksossa niin ollaan lähellä kaikkea. Meillä on meri, meillä on rautateitä ja kuitenkin pääkaupunkiseutu kohtalaisen lähellä. No, siis Kursor on tukenut meidän toimintaa todella hyvin ja me ollaan päästy mukaan siihen starttisatamatoimintaan ja on tarjonnut meille tilat, eli pääsee kotitöistä työpaikalle. Tällä menetelmällä, niin kuin mitä he on meille antanut tähän mennessä, niin tuki ja apu on ollut suuri.